Tervetuloa Fanin virtuaalipilates-tunnille. Mennään tää loppuun huolellisesti. Jos haluat lisähaastetta, pidä koko ajan jalka ilmassa. Meillä on luvassa pari pientä kevyttä nousua. Mä uskon, että sun tekeminen näyttää ihan superhyvältä, joten tuplaa toistot 4 kertaa. Ja nosta. Ei, kokeile. Viimeiset. Istu alas. Etummaisen jalan polvi säilyy koukussa. Hyvä tasapainoharjoitus, se, että sä heilut, horjut. Niin kuin puu tuulessa. Kiitos teille. Nähdään taas ensi kerralla.